Hei kaverit, oletteko valmiina superhauskaan seikkailuun? Tämä on Raamatun kertomus lapsille, ensimmäinen luku. Meidän tarinamme alkaa siitä, kun Jumala valmistautuu luomaan kaikkein upeimpia asioita. Tiesittekö sen? Kaikki ne mahtavat asiat, joita meillä on, tulevat Jumalalta. Jumala teki auringon paistamaan kirkkaasti päivällä ja pitämään meidät lämpiminä, ja yöllä hän teki kuun ja tähdet tuikkimaan. Löydättekö tähdet? Ja mitä vielä? Jumala teki maan erityisesti meille, jotta voimme asua täällä. Mutta odottakaas hetki. Aurinko, kuu, tähdet ja maa eivät olleet ensimmäisiä asioita, jotka Jumala loi. Voitteko arvata, mitä ne olivat? Tässä vinkki. Ne ovat supererityisiä ja näkymättömiä. Jumala loi ensin ihmeellisiä olentoja, jotka olivat hänen kaltaisiaan enkeleitä. Emme voi nähdä enkeleitä aivan kuten emme voi nähdä Jumalaakaan, mutta ne ovat todellisia. Raamattu kutsuu näitä erityisiä olentoja enkeleiksi. Eikö olekin hienoa? Jumala loi enkelit, jotta he voisivat asua hänen kanssaan kauniissa paikassa, jota kutsutaan taivaaksi. Ensimmäinen enkeli, jonka Jumala loi, oli supererityinen. Hän oli Jumalan ensimmäinen poika ja työskenteli yhdessä isänsä kanssa. Mikä tiimi? Yhdessä he loivat kaikki muut mahtavat asiat. He loivat auringon, kuun, tähdet ja kauniin maamme. Eikö olekin ihmeellistä? Mutta miltä maa näytti silloin? Otetaan selvää. Aluksi kukaan ei voinut asua maassa. Siellä oli vain vettä kaikkialla. Se oli valtava valtameri, joka peitti kaiken. Voitteko kuvitella uivanne koko päivän? Mutta Jumala halusi, että ihmiset asuisivat maassa ja pitäisivät hauskaa. Joten Jumala alkoi valmistella kaikkea meille. Mitä luulette, että Jumala teki ensin? Ensin maa tarvitsi valoa. Laitetaan valot päälle. Niinpä Jumala antoi kirkkaan auringon paistaa maahan. Hurraa auringolle! Tervetuloa toiseen lukuun! Oletteko valmiina taianomaiseen puutarhaseikkailuun? Mennään! Katsokaapa, mikä kaunis puutarha! Vau! Niin paljon värejä ja kukkia kaikkialla! Näettekö vihreän ruohon ja korkeat puut? Näyttäkää minulle teidän suosikkipaikkanne! Meillä on tanssivia kukkia, heiluvia puita ja eläimiä, jotka leikkivät piilosta. Löydättekö pienen pupun tai perhosen? Katsokaa! Tuolla on norsu suurilla lepattavilla korvilla ja leijona pörröisellä harjalla. Osaatteko karjua kuin leijona? Mutta miten tämä taianomainen puutarha syntyi? Otetaan selvää yhdessä. Ensin Jumala loi maapallomme fantastisella tavalla, kuin jättimäiset yllätysjuhlat, aivan kuten syntymäpäiväjuhlat kakkuineen ja serpentiineineen. Hän levitti pehmeää vihreää ruohoa kuin jättimäisen mukavan maton. Haluatteko kieriskellä ruoholla aivan kuin aurinkoisena päivänä puistossa? Sitten hän sirotteli kaikkialle pieniä kasveja, pensaita ja korkeita puita, aivan kuin taikuudella, aivan kuten kukkia kukkapuutarhassa. Kaikki nämä kasvavat asiat tekevät maapallosta niin kauniin ja iloisen.